Paaspuron tie, niin 17B. Mikä Paaspuron? Joo, Paaspuron tie. Missä on Paaspuron? Runnilla. Mitä? Runnilla. Ei sulla oo pienipäistä laturia. Ei taida olla, kun on kaikki noita C-päitä. Seipää käy. Niin. Pieni sepä. Niin, jos haluaa puhelin. Tuo tässä. Mitä? Sen jos sais laturia. Ois enemmän kuin 100 jänistä. Onko tämä C-pää? Oo. Eikä. Ei ne, se pieni. Eikä. Ei joku mulla isot päät. Ei juttele pieniäkään. Ai. On sen verran uusi auto. Mikä kohti se tullaan runnilla? Onko se runni ohi? Se mennään se runnille kääntyy ja Mitä? runnille kääntyy sinne päin. Eikö? Mä tiedän missä on runni, mutta en äkkiä tulla mieleen, että Paaspuron tie missä se on. Jättekö se sitä Lammasahon tietä vai? Siitä kun runnille käännetään, kato kun isomasta mennään, niin siitä vaan eteenpäin ja Niin, kyllä minä ymmärrän, mutta ennen rattoa vaan raajälääkään. raajaläkki. Joo.